kertaises näin jo sen. Kaunis on musta mä mieluummin vaikenen. Mä urmasi hetkeks muun, kun pian kapistan sun. Teki ahkerasti keikkoja. Syystä tai toisesta nämä kaksi orkesteria päättivät vähän sekoittaa verta. Tango Landolasta siirtyi Esko Kuutio ja Jussi Kiiveri Manoliittokseen ja heidän tilalleen Manoliittoksesta Landolaan tulivat Hakolan Heikki rumpuihin ja Risto Kinnunen, Leon ja Vesan meni urkuihin. Seuraava kappale, Mä lähden stadiin, ilmentää vähän silloisia tuntoja. Ja tänään stadin ovat matkalla Jussi ja Noora. Olkaa hyvä. Kun lähden
Bye.
astuja. Rebekka, on aika mennä. Mun mennä, mun täytyy mennä. Rebekka, mut etän on, voita tulla yön. Astuja. Mennyt koskaan.
Hienoa, että te olette täyttäneet tämän salin. Sali oli myöskin kesällä täynnä Rautiossa. Tämä ruunaa koko meidän pitkän soittotaipaleen. Kiitos, oikein lämmin ja iso kiitos teille tästä illasta, kun tulitte mukaan. Ja iso kiitos sille tanssiyleisölle, jota olemme saaneet tanssittaa. Noin summittaisesti laskin, että näitä tanssittavia ihmisiä täällä Pohjois-Suomessa meilläkin on ollut ainakin 100 000. Eli semmoisesta määrästä nyt puhutaan. Tämän illan valmistelu on tapahtunut pikkuhiljaa puolen vuoden ajan ja meillä on isohko projektiryhmä tässä, yhteensä 16 henkilöä, ja meidän perustajajäsenten puolesta haluan näin lyhykästi kaikkia meidän projektissa olevia ihmisiä kiittää lämpimästi. Olette tehneet suurin työn ja minusta ainakin niin meillä on ollut kivaa koko aikaa.